Tämänkertaisessa jaksossa voitaisiin vähän tutkia vanhoja ovilevyjä ja eritoten tämän entisen autiotalon nurkista löytyneitä ovilevyjä, joista osa on nyt edelleenkin käytössä ja osa on vähän niin kuin sillä odottamassa parempaa päivää, kun niille keksii jotakin tarvetta. Mutta historian saatossahan on ollut monenlaisia näitä ovirakenteita ja näitä peilijakoja näissä ovilevyissä, niin voitaisiin vähän katsella, että minkälaisia ne sitten on nämä ovilevyt, mitä täällä nurkissa on. Nämä kaikki päärakennuksen väliovet on tämmöisiä tällä samalla peilijaolla tehtyjä. Tätä on mielestäni käytetty ihan jostain 1600-1800-luvulta asti ja aina sitten 1900-luvun alkupuoliskolle saakka. Niin on aika heikkoa sitten lähteä arvioimaan tästä, että minkä ikäiset ovilevyt on. Että talohan oli tehty siinä 30-luvulla, niin todennäköisesti hivenen vanhemmat on kuitenkin, ellei sitten puuseppä vaan halunnut tehdä tällä peilijaolla ovia, mutta luulen, että nämä on jotain semmoista 1800-1900-luvun taitteen ovia sitten. Hyvin sirot on nämäkin ja ei mahdottoman korkeat. Että ihan ei pääse samoihin lukuihin, mitä sitten noissa tämän päivän standardin väliovissa niin korkeuden puolesta, mutta nätit peiliovethan ne on ja tästä kun vähän maaleja siistii, niin kyllä näistäkin sitten ihan komeat tulee taas. Toki tämmönen rustiikkinenkin luukki on ihan ok, että nämä tuli pestyä, niin aika siistit ovet on. Tämä liiteri-ovipari oli semmonen, joka löytyi tuolta päärakennuksen alta. Nämä on oletettavasti jostakin 1700-luvulta. Ja heti kun ne tuli vastaan, niin olin sitä mieltä, että ne oli ehdottomasti saatava käyttöön jonnekin. Ja tästähän ne löysi ihan hyvän paikan sitten tästä liiteristä. Nämä on tosi nätit. Näissä on jopa pientä koristeprofiilia täällä, mutta tämmöiset tosi karkeasti tehdyt ja yksinkertaisilla työkaluilla, että tämän levystä leveätä lankkuakin siinä on käytetty materiaalina, että mahdottoman komeat ovilevyt. Ja siis tosiaan tässä on nyt kyseessä tämmöinen perinteinen piena ovi, eli leveät lankut on toisiinsa tapitettu ja kiilattu tämmöisillä hiukan kulmassa olevilla poikkipuilla ylhäällä ja alhaalla. Toinen kallistuu tuolta saranalta päin alaspäin ja ylempi kallistuu sitten saranalta päin hiukan ylöspäin. Se vähän niin kuin jäykistää ton ovilevyn sitten. Ja monestihan niissä on tämä toinen puoli ollut sitten paneloitu jollakin laudalla, mutta nämä on sitten sen verran vanhat ovilevyt, että ei ole varmasti koettu tarpeelliseksi vielä siinä kohtaa. Ja korkeuttahan näillä ei myöskään ole kovin paljon, että olikohan nämä jotain 175 senttiä nämä ovilevyt, että tuossa pystyy sen kompensoimaan tuolla, että on tuo tuommoinen pieni kynnys tuossa, niin ei haittaa vaikka vähän matalat ovilevyt. Ja komia pariovi, en tiedä, jonkinnäköisen navettokarjarakennuksen ovet varmaan ne on ollut, että komea se on. Tämä on kyllä näkynyt joskus aiemminkin jo videolla, mutta on tämmönen ihan jonkun sepän tekemä lukkovärkki ja vielä mekanismi toimiikin, jousikin ihan niin olosuhteet huomioon ottaen niin hyvässä kunnossa. Avainta siinä ei ollut. Toki ei sillä nyt mitään väliä olekaan, se on lähinnä tuommoinen hauska detalji. Samaten kuin sitten on kaikki nämä vanhat salvat ja helotukset, mitä täältä löytyy. Niin tässähän oli sillä lailla, että vaihdoin noiden saranoiden paikat tänne toiselle puolelle, kun tää oli ollut niin kuin sisäänpäin aukeava ovipari, eli nämä on nyt sisäpinnat, näkyy edelleen tuommoista punertavaa väriä ja tämä on ollut ulospäin niin kuin nyt tässäkin, mutta halusin, että ne ovet aukeaa tänne ulospäin, niin heitin ne sitten tälle puolelle. Tästä tämän päärakennuksen ulkopariovesta en kyllä mene takuuseen, että miltä aikakaudelta nämä on. Ei oikein nyt tyylillisesti ainakaan sovi siihen 1930, milloin tämä talo on rakennettu.
että hiukan puhuisi moni asia sen puolesta, että nämä on kierrätetty, kun ne on ensinnäkin hyvin sirot ja pienikokoiset. Ja tässä on tämä peilijako alhaalla, niin Empirelle tyypillinen jako. Ja sitten 1800-luvun puolivälin tienoilla joskus ja siitä eteenpäin tuli muotiin, että yläosassa piti olla ikkunat, niin sekin puhuisi vähän sen puolesta, että nämä on vähän vanhemmat ovilevyt. Ja tämä taas sitten, tämä ikkunajako puhuisi jonkun kansallisromantiikan puolesta, että sitä 1800-1900-lukujen vaihdetta, niin melko suurella varmuudella voisin sanoa, että nämä on semmoiset 1800-luvun loppupuolen ovilevyt sitten, että on kierrätetty, mutta toki onhan tämä voinut puuseppä sitten ne tehdä itsekin ja tehnyt just semmoiset kun itselleen haluaa ja sitten vähän säästänyt aikaa ja materiaalia sillä lailla, että on tehnyt näistä tämmöiset sirommat, mutta kumminkin, että on oikein ison talon pariovet eikä mitkään vaatimattoman talon. Yksi kaveri näistä tuossa sanoikin joskus, että totta kai nyt talossa tarvitsee leveä pariovi olla, että pystyy kantamaan morsiammen sisällä ilman, että pää kolisee ovin karmeihin. Että on siinäkin toki perää. Nämä on tämmöiset oven osat, jotka löytyi tuolta saunan ullakolta. Ne oli ihan siis irtonaisina, että katselin, että jotakin ovenkappaleita on, mutta sitten kun alkoi penkomaan, niin totesin, että nämä kaikki kuuluu samaan oveen. Siitä kyllä puuttuu nyt vähän osia, että ne on sitten jo aikojen saatossa hukattu, mutta tämä on siis hyvin mielenkiintoinen ovilevy, koska tämä on todennäköisesti hyvin vanha, jotakin rokoko-aikaa, 1700-lukua veikkauksena, että tämä on tosi sillä lailla karkeilla työkaluilla valmistettu, mutta kuitenkin koristeellisuutta löytyy, että tämä on ollut varmaan jonkun aika arvokkaan rakennuksen ovi aikanansa. Peilijako on siis tämmöinen rokokoosta ja myöhemmin sitten myös kustavilaisuuden ajalta tuttu, eli keskellä on tuommoinen kapeampi peili, ylhäällä on sitten korkea peili ja tämä alimmainen on sitten siitä väliltä. Hiukan tuommoista koristeprofiilia siinä on, mutta ei ole kumminkaan ranskalainen profiili, joka tarkoittaa sitä, että ne olisi sillä niin tästä ovilevyn pinnasta ulospäin nämä koristelistat. Mutta pinta, peiliovi, eli toisella puolella se on ihan sellainen yksinkertainen sitten, että tämä peilikappale tulee sitten semmoisen ehkä sentin verran tämän ovilevyn toisesta puolesta ulospäin. Ja ihan sepän tekemät takosarannatkin löytyy, että kaiken kaikkiaan niin hyvin vanhalla tekniikalla valmistettu ovi. On tämä ihan säilynyt sillä ajatuksella, että ei sitä niin raskinut hukatakaan, kun puumateriaali pelkästään on jo tosi laadukasta, mutta sitten myös miettinyt, että jos tähän joskus tekisi kehykset ja korjaa sitten nuo puuttuvat osat, niin olisihan se aika päheä kyllä palauttaa tämäkin ovi, mutta ei siinä kyllä taida olla hirveästi järkeä, kun niin paljon tästä puuttuu, mutta täytyy keksiä, tai katsoa, jos niille keksisi jotakin semmoista fiksua käyttöä. Tämä on kyllä niin mahdottoman komia ovi kyllä. Voisin tuosta näyttää vielä tuon, lähteekö se nyt irti, toisen puolen. Eli ihan tämmönen yksinkertainen silee tältä puolen ja takosarannat. Komea ovi ollut aikanaan ja kyllä olisi todella mielenkiintoista tietää, että mistä kohteesta tämä on purettu, kun ei näitä nyt ihan joka rakennuksessa siihen maailman aikaan ole ollut näin komeita peiliovia. Tämähän on nyt sitten tämän vanhan saunarakennuksen ulko-ovi, mitä jo kesällä ihmeteltiin, kun sitä tuli kunnostettua, tämä ulkopuoli. Eli kanssa myös kierrätetty vanha ovilevy, ja tässähän on kanssa myös tuo rokoko kautta kustavilainen oviako. Luulen, että tämä on joku kustavilaisen kohteen ovi alun perin, eli jostain 1800-luvun alkupuoliskolta. Pintapeilit täällä sisäpuolella, ja koitan pistää tähän väliin nyt kuvan siitä, kun tämä oli auki tämä panelointi, niin näette sitten ehkä sen, millainen se oli se profiili täällä paneloinnin alla. Eli tämähän oli sitten, kun se oli tähän saunaan asennettu, niin verhoiltu tämä ulkopuoli. Ja tähän tuli tehtyä tämä alaosa sitten käytännössä uusiksi, kun löytyi nurkista tätä samaa
samaa profiilia, niin siitä lähti lahot puunkappale pois ja nyt on uusi maali päällä ja ovi palvelee taas hyvin. Tämä ovilevy nyt tässä on sitten tuon Kalliomäen vanhan saunarakennuksen varsinaisen saunatilan väliovi. Eli siinäkin oli käytetty tämmöinen vanha ovilevy uudestaan. Tässä on tämä sama rokoko tai Kustavilesen ajan peilijako, eli keskellä kapea ja ylhäällä tuonne korkeampi tuo. Tämä on ihan täyspeiliovi mielestäni, eli toisella puolella ei ole sitä pintapeiliä niin kuin siinä saunarakennuksen ulko-ovessa, koska tänne on laitettu tämä panelointi pintaan, ja se ei olisi kyllä onnistunut, jos siellä olisi pintapeili, ellei sitä olisi veistetty pois, mitä sitäkin epäilen kyllä, niin tämä voisi hyvin olla jo semmoista Kustavilesen ajan ovea, tai Kustavilesen ajan ovi kyllä, kun on kehittynyt jo menetelmät, niin siinä on sitten tuo tämmöinen uppopeili molemmilla puolilla. Uskoisin näin. Mutta tosi siisti ja nätti ehjä ovilevy, että tällekin keksitään kyllä varmasti käyttöä. Tästä nähdään vielä hyvin, että minkä korkunen tämä on tämä saunan väliovi, kun tuossa on takana hiukan tuommoinen uudempi ovilevy, niin tämä etualalla oleva on tuommoiset 170 senttiä varmaankin, en nyt muista tarkkaan, ja tämä on sitten jo 30 senttiä korkeampi tuo, että tosi siro ja pienille ihmisille tämä ovi kyllä. Siinä mennään se parisataa vuotta taaksepäin kyllä. Tämä oli vanhan puuvajan ovi. Tässäkin oli käytetty tämmöistä vanhaa pienaovea hyödyksi. Siihen oli muistaakseni pistetty levennykseksi se ton oikein vanhan peilioven se rungon sivupuu. Jos muistan oikein, niin se oli tähän naulattuna kylkeen, niin oli saatu ovilevystä vähän leveämpi. Tämmönen kamarilukko on laitettu varmaan siinä kohtaa, kun se oli siinä liiterissä käytetty. Se on nyt näköjään vähän jämähtänyt tähän. Toisella puolella ei ole mitään erikoista, se on vaan tommonen sileäpintainen, yksinkertainen talousrakennuksen pienovi. Siinä olisi kyllä ihan hyväkuntoiset nämä pienat ja toisaalta siitä kun sirkkelöi tuo huono alaosan pois, niin tämähän menisi vallan jossain toisarvoisessa rakennuksessa. Tämänkin on säilynyt ihan just sillä mielellä, että eipä sitä nyt kannata poiskaan pistää, kun siitähän tekee vaikka jonkun pihapöydän kanne, jos ei muuta. En osaa ihan tarkkaan sanoa, että kuinka vanha tämä on, mutta veikkauksena on joku 1800-luvun alkupuolen semmonen tosiaan toisarvoisen rakennuksen ovi. Voisin tähän vielä ekstrana esitellä tämmöisen ovilevy, joka täältä löytyy nurkista. Tämä ei ole talonperuja, vaan sain tämän yhdeltä paikalliselta mökkeilijältä, kun kuulivat, että meikäläinen on tämän talon ostanut, niin halusivat sitten lahjoittaa tämän ovilevyn. Ja tarinahan tässä on semmoinen, että tämä kohde on perimätiedon mukaan yksi tämän alueen viimeisimpiä savupirttejä. Se on sitten siirrelty ja saneerattu pariin kertaan. Ja nykyisellä paikallaan toimii sitten vapaa-ajan rakennuksena, mutta tämä oli jäänyt sinne vähän niin kuin ylimääräiseksi tämä ovilevy ja kysyivät, että kelpaako ja totta kai sitten meikäläiselle kelpas. Ja täällä nyt näkyy, että saranat on jossain kohtaa siirretty, niin alla näkyy tummunutta, eli kyllä se niin kuin ihan sen puolesta puhuu, että savupirtin ovi on ollut ja tämmöinen piena ovi tämäkin. Ja tästä voisi miettiä vaikka siihen saunarakennukseen jotakin väliovea tai muuta tämmöistä, että tosi komea ja ehjä terve ovi, niin ei parane hukkaa heittää, että mä oon täällä nyt varastossa odottanut aikaa parempaa, että sille löytyisi joku paikka. Tämä olisi muuten mennyt ilmeisesti hävitykseen, niin halusin sen sitten korjata talteen. Todella komea. Ja tässäkin leveätä lankkua. Historiallinen ovi kyseessä. Sellaisia ovia nyt sitten täältä nurkista on löytynyt. Olisi ihan mielenkiintoista kuulla, että millaisia ovia teiltä löytyy. Eli minkä ikäisiä rakennuksia ja
minkä tyylisiä tai mitä tyylikausia ne sitten onkaan ne rakennukset. Ainakin niitä pohjalaistaloja on kommenttien perusteella ollut useampiakin semmoisina niin remonttiprojektikohteina, niin niistä varmasti löytyy hyvinkin vanhoja ovia. Saattaa olla helposti sieltä 1800-luvun alkupuolelta. Näistä tyylikausista, niin tämä Hannu Rinteen Perinnemestarin tyylikirja ainakin yksi hyvä opus tähän, että jos haluaa alkaa selvittelemään ja tutkimaan vähän sitä, että minkä ikäisiä rakenneosia talosta löytyy ja mitä tyylikausia se edustaa ja yksityiskohtia myös sitten niin ihan tämmöisistä niin ovikahvoista ja heloista lähtien sähkötarvikkeisiin ja hiukan siinä noita tulisiojakin käydään, mutta ei tämä nyt mikään ihan semmoinen ultimaattinen opus ole, että tässä olisi ihan kaikki, mutta tästä saa ainakin hyvän alun sitten siihen tutkimustyöhön, että minkälaisia tyyliä siinä omassa rakennuksessa on. Kiitos jälleen kerran katselusta ja jos tykkäsit tästä videosta, niin jätä sille vaikka peukkua ja tilaa ihmeessä kanavakin, ellei sitä on vielä tehnyt. Sitten jos haluat tukea kanavan toimintaa ihan suoraan, niin voit liittyä kanavan tukijäseneksi tai laittaa superkiitoksia, niin saadaan sitten oikein roppakaupalla kanavalle kasvua. Eli ei siinä sitten muuta kuin seuraavaan kertaan.